Moikka! Tervetuloa takaisin Visionääri takahuoneen puolelle. Tänään aiheena on värisuunnittelu. Värisuunnittelu on toiseksi viimeinen aihe koulussa ennen kuin sitten koulu meni konkurssiin, jossa käytettiin suunnitteluohjelmia ja aivan viimeinen aihe oli valaistussuunnittelu ja siitä sitten teen vielä viimeisen videon. Mutta värisuunnittelu on tämän videon aiheena ja tämä aihealue oli todella mielenkiintoinen ja tässä paneuduttiin sitten ihan materiaalin tekstuureihin ja sitten niiden luomaan yhteisvaikutelmaa, kun luodaan sitten värimaailmaa ja väritunnelmaa näihin suunnittelutöihin. Mulla oli tähän aiheeseen oma lähestyminen ja en lähestynytkään näitä sitten ihan materiaalien värien kautta suoraan, vaan lähestyin tätä valaistuksen kautta. Niin minulla sitten yhdistyi tämä värisuunnittelu ja sitten seuraava päivän aihe, eli toi valaistussuunnittelu sitten vähän yhteen. Valaistussuunnittelussa keskityin ihan oikeasti valaisimiin ja sitten valaisimien teknisiin ominaisuuksiin. Tässä värisuunnittelussa keskityin sitten valojen mahdollisuuteen muuttaa sitä värimaailmaa ja väritunnelmaa siellä tilassa. Tämä olisi ollut sitten sisustussuunnittelu työssäni, jos olisin lähtenyt sitä aivan täysillä sitten omassa yrityksessäni sitten ajamaan, niin tämä värisuunnittelu valaistuksen avulla olisi luultavasti ollut yksi niistä intohimoista, mitä olisin sitten lähtenyt tuottamaan asiakkaille. Valaistuksen osalta, kun sitä lähdetään suunnittelemaan näissä ohjelmissa, niin se on vaativaa ja se vie aikaa ja se vaatii myös sitten aika paljon semmoista oma-aloitteista selvittelytyötä, että kuinka asiat tehdään. Mutta olen sitä tehnyt ja olen saanut tämän ArchiCAD-ohjelman nyt sitten taipumaan tähän värien esitykseen, niin näytän nyt sitten teille tässä. Eli en käytä nyt sitten Twinmotionia tai mitään muuta kuten Enscapea täällä apuna, vaan käytän ihan suoraan ArchiCAD-ohjelmistoa itsessään renderoimaan kuvia ja näytän teille sitten miten väreillä, kun muutetaan valaistuksen väriä, niin muutetaan sitä huoneen väriä ja muutetaan sitä tunnelmaa ja pysytään sitten kontrolloimaan, minkälaisen lopputuloksen esimerkiksi asiakkaalle voitaisiin näyttää tilasta. Ja kyseinen tila, minkä olen valinnut tässä, on kellaritila. Ja kellaritila sen takia, että valaistusta, mitä tulee ulkoa, on tosi vähän. Eli se pakottaa siihen, että meidän on suunniteltava sinne valaistus ja valaistukselle on sitten suunniteltava oikea värimaailma. Ja ideana tässä minulla oli lopputyössä sitten näyttää se, että kuinka sitten sitä valaistusta voidaan käyttää muuttamaan sitä huoneen tunnelmaa. Ja tällä palautuksessa työssä niin en laittanut huonekaluja ollenkaan, mutta nyt sitten kun tänään näytän teille tätä, niin voidaan vähän sijoittaa huonekalujakin, niin nähdään miten se värimaailma sitten muuttaa se huoneen fiilistä ja yleistunnelmaa, kun sitten erilaisia lamppujen värejä käydään muuttamassa. Mutta aloitetaan ja ajattelin, että näytän teille alkuun hieman minkälaisesta paikasta oli kyse. Ja tässä on kyseessä muutostyökohde, jossa sitten kellarikerroksessa tässä on 6 asuntoa, joissa kaikissa on uima-altaat ja näitä saa sitten putkiremontissa valita, että haluaako uima-altaasta eroa. Ja tämä kohde, mikä nyt käsitellään, niin on täällä kaikkein vasemmanpuoleisessa ja siellä näkyy, että siellä on ollut tosiaan uima-allas täällä. Se, miksi se on piirretty vähän eri tavalla, niin se johtuu siitä, että tässä uima-altaan päällä on ollut laminaattikansi, eli puurakenteinen tuki on rakennettu alle ja se uima-alas on ollut jo kymmeniä vuosia ilman vettä. Ja se on ollut varastona siellä. Ja nyt sitten tässä putkiremontin yhteydessä se poistetaan kokonaan ja sinne valetaan betoni päälle. Ja tänne alakertaan sitten ihan uusi tyhjä tila. Ja näytän teille vaikka toisen kuvan, missä näette tämän muutostyösuunnitelman, niin tuossa näkyy sitten minkälainen se on ollut se vanha allaspohja siellä, missä se uima-allas on. Ja kyseessä on yli 74 tämä alakerta, eli hyvin iso tila. Ja se muutetaan nyt sitten sillä tavalla, että koko se uima-allas katetaan sitten betonilla ja sinne tulee edelleen tämmöinen pieni luukku, mistä pääsee sinne altaaseen, eli sitä ei täytetä sieltä, vaan se jää tyhjäksi sitten tilaksi sinne, tekniseksi tilaksi. Ja sitten muutetaan sillä tavalla alakertaa, eli kun sieltä uima-allas poistuu, niin sitten tänne ihan perätilaan tuodaan ulkopore allas ja
tämä ulkopore alla sitten toimii ja ajaa vähän sitä poistuneen altaan tilalle tulee, jotta talosta kun lähtee tavallaan, voi ajatella, että sydän lähtee pois, kun allas lähtee, niin saadaan kuitenkin sitten tämmöinen erilainen vesielementti tänne alakertaan edelleen sisällettyä. Ja sitten muutetaan hieman vessan paikkaa ja sillä tavalla tämä layoutti pikkusen pyörähtää tässä alakerrassa ympäri. Ja nyt sitten uusi tila on tosiaan tämmöinen huone ja tässä kulmassa on takka, eli voidaan puhua takkahuoneesta ja tässä tilassa nyt tänään sitten näytän teille tätä valaistusta ja sen valaistuksen tuomaan värimaailmaa, eli edelleen aiheena on värisuunnittelu, ei valaistussuunnittelu, mutta käytän tässä nyt sitten valaistusta niiden värien näyttämiseen ja muuttamiseen. Hyvä. Mennään sitten itse ohjelmaan, niin näytän teille tarkemmin, mistä on kyse. Eli tässä on nyt sitten tarkempi pohjapiirustus tästä kyseisestä tilasta ja siinä on nyt sitten suunnitelman mukaiset seinät paikallaan ja se tila on muodostettu. Tänne tulee tämmöinen pieni sivukeittiö, baarinurkkaus sitten vesipisteineen. Tarkoitus on, että kun tältä päästään takaa pihalle, niin sitten kaikki mitä pihalla tarvitaan astioita, niin ne saadaan sitten astianpesukoneet täällä alhaalla, ne voidaan pitää täällä alhaalla, eikä tarvitse sitten portaita viedä tuonne ensimmäiseen kerrokseen, missä on varsinainen keittiö. Ja tähän tilaan on rakennettu sitten alakattoratkaisu, ja se alakattoratkaisu on tämän näköinen. Eli sinne tulee tämmöinen holvi, tätä kiertämään tätä tilaa, ja sitten sinne holviin laitetaan valaistus. Ja holvin valaistus on sitten LED-valoa ja se toistaa valkoista väriä, eli sillä ei muuteta sitten värejä. Mitkä muuttaa värejä on sitten nämä spottivalot täällä, eli spottivaloihin laitetaan älyvalot ja älyvaloilla tarkoitetaan sitten semmoisia älyvaloja, jotka voi toistaa kokonaisen värimaailman, eli ne toistaa sitten sateenkaarin värit halutulla tavalla. Jokainen spottivalo on oma älyvaloyksikkönsä, eli käytännössä me voidaan kontrolloida alakerrassa, jos halutaan, niin jokaista spottia erikseen. Ja näiden spottien avulla me sitten tehdään tämä värimaailma ja väritunnelma tänne alakertaan ja pyritään sitten tässä ArchiCAD-ohjelmassa virtuaalisesti se näyttämään. Eli kun asiakkaalle tämmöinen tila haluttaisiin esitellä ja sitä ei ole vielä olemassa, niin silloin meidän pitäisi pystyä jotenkin sen virtuaalisesti sille asiakkaalle näyttämään, jotta asiakas ymmärtää, mistä on sitten kyse ja pystyy myös sitten sitoutumaan, että haluaako tämmöisen ratkaisun vai ei. Mutta nyt mennään katsomaan 3D-kuvaa, niin näette vähän tarkemmin. Eli nyt mun pitää sitten avata täältä tämä rakenne, niin pääsette näkemään sisään ja pyöräytän teille tätä rakennetta. Avataan tuosta ensin alakatto, niin näytän teille tämän alakattorakenteen ja otan tuolta vielä tuommoiset pihajutut pois sotkemasta. Eli tässä näkyy nyt sitten tämä kyseinen tila, eli porraskäytävä on tuolla, jos käännytään näin päin, niin näytän teille vielä sen, minkälainen se oli se muutossuunnitelma. Eli tässä näette nyt sitten tämän kyseisen suunnitelmaleiskan ja näette tuon alapohjapiirustuksen siinä. Ja nyt sitten tässä näette sen 3D-mallina ja siellä on siis se alakattorakenne on niin, että se kiertää tuolla sen ison huoneen, takkahuoneen noita seinustoja ja muuten se sitten on täyskorkea. Ja tässä kyseisessä rakennuksessa on nilkkonlaatta, eli siellä menee semmoisia 120 leveitä betonilaattoja, ontelolaattoja sitten tämän asuntojen poikki. Ja tässä tilanteessa on tarkoitus sitten, että kun niiden laattojen välissä on saumat, niin ne tasataan ja tästä sitten holvin katosta sehän semmoinen tasaisen valkoinen, joka sitten heijastaa sen holvin kattoon osoitetun epäsuoran valaistuksen siihen koko tilaan. Eli tänne holvin keskelle ei tule itse asiassa ainuttakaan valaistusta, vaan tämä holvin epäsuora valaistus tuolla lipassa niin hoitaa sitten sen tilan valaistuksen. Ja tässä nyt nähdään sitten se holvirakenne, eli tämän näköinen
systeemi se on, ja sinne tulee sitten tämmöinen pieni profiili tonne, ja tämä profiili takana sitten meillä on tämä LED-nauha täällä ylhäällä, ja kuten sanoin, niin tämä LED-nauha ei ole vaihda väriä, eli se on aina sitten valkoisen värin, eli tällä tuotetaan vaan sitten se valkoinen valo sinne kyseiseen tilaan. Ja sitten nämä spottivalot, mitä täällä näkyy, niin näille sitten tuotetaan se värimaailma tähän tilaan. Ja nyt sitten pyöräilen tästä nopeasti teille, niin näette sen, eli siinä on nyt sitten tämmöinen baari tai apukeittiö täällä alakerrassa tiskikoneella, jolla saadaan ne astiat pidettyä täällä alakerrassa. Sitten meillä on takka tuolla nurkassa ja sitten meillä on avointa tilaa täällä tämän tilan ympäri. Ikkunoita on 2 kappaletta, mutta ikkunat on tämmöisiä kellari-ikkunoita, eli hyvin kapeita, joten se valo, mitä näistä ikkunoista tulee tänne sisään, on hyvin minimaalista ja tämä tila on hyvin pimeä sitten, vaikka aurinko paistaisi. Eli me tarvitaan todella sitten sitä valaistusta hyvin runsaasti tänne ja se valaistus sitten toteutetaan hyvin monella valolla tällä hetkellä tai ajatuksena tässä toteutuksessa. Mutta laitetaan katto päälle ja aletaan hommiin, niin rupean näyttämään teille, miltä tämä sitten valo näyttää tässä ArchiCAD-ohjelmistossa, kun pysytään ArchiCADin sisällä. Ja ensimmäisenä me pamotetaan täältä katto päälle. Pannaan ensimmäinen kerros tuohon hupuksi, niin nyt ollaan sitten täällä sisällä. Ja nyt sitten kun me otetaan täältä, ruvetaan renderoimaan kuvia, niin nähdään, että miltä tämä rupeaa näyttää. Ja aloitetaan vaikka tämmöisestä näkökulmasta ja käytän nyt sitten tässä renderoinnissa niin alhaista renderointitehoa, koska sitten kun lähdetään muuttamaan tätä, eli ArchiCADissa voidaan valita Lowsta Finaliin ja kun sitten Final valitaan, niin se lähtee ottamaan kaikki mahdolliset irti, mitä se saa, jotta se yrittää luoda hyvin fotorealistisen kuvan, mutta kun valoja on paljon, niin tämä aina kestää kauemmin ja tämmöisessä tilaratkaisussa niin saattaa hyvin mennä yli puoli tuntia yhden kuvan generointiin, niin en lähde niitä nyt sitten tässä tekemään, vaikka ne hienoimman näköisiä olisi, vaan pysytään tässä low-asetuksessa, joka generoi sitten noin minuuttiin nämä kuvat. Muuten teen tätä koko päivän tätä videota. Elikkä nyt sitten katsotaan, jos tehdään ensimmäinen kuva ihan suoraan tästä ja otan täältä vähän pois näitä kuvia, mitä on auki. Saadaan tyhjä pöytä. Noin. Nyt sitten jos lähdetään tosta vaikka renderoimaan ensimmäinen kuva, niin näette, että se tulee aika nopeasti ja syy miksi se tulee nopeasti, niin meillä ei ole valoja päällä ja meillä on aika pimeä. Ne on tuolla takana olevassa spa-osastosta, niin tulee pikkusen loistaa valo läpi, mutta muuten niin näette, että on ihan pilkkopimeä paikka. Ja tarkoittaa sitä, että jokainen valo, minkä tässä laitetaan päälle nyt seuraavaksi, niin sitten näyttää teille sitä valaistusta sitten ihan oikeasti tämän ohjelman kautta. Mä näytän teille vaikka ton kattovalaistuksen ensimmäisenä ja sen jälkeen me laitetaan se pois päältä ja perehdytään näihin väreihin, niin saadaan ne sitten tarkemmin. Mutta kattovalaistus siis käytännössä näyttää tältä, eli nyt jos mennään täältä ja valitsen itse asiassa täältä sähköpiirustuksen. Näytän teille siis voidaan tehdä näin, kun ollaan 3D-kuvassa, niin jos täältä mennään tänne kattoon, niin voidaan valita täältä tämä kyseinen LED-lista. Se valitsee ne kaikki, kun on laittanut ne ryhmään ja me voidaan tästä ottaa sitten ominaisuudet ja me voidaan tuosta vaan laittaa lamppu päälle. Meillä on värinä sitten täällä tämmöinen haalean valkoinen valo, eli ihan täysin valkoinen ja laitetaan se päälle sieltä ja sitten kun tullaan tähän alas ja painetaan renderointia, niin me saadaan sitten tänne
kattoon valaistus, niin näytä miltä se näyttää. Tuli otettua vähän korkealta tämä kuva, niin nyt ollaan semmoinen 2,30 korkea kaveri sitten katsomassa täällä tikapuille kiirrettynä, katsottu täältä ylhäältä miltä se näyttää, mutta saatte tästä sen osviitan, että miten tämä tila niin kuin valaistuu pelkästään näiden reunalla kiertävien epäsuoran valaistuksen avulla. Eli nyt näette sen, että koko tila verrattuna siihen edelliseen, joka on pimeä täällä, ja sitten me laitettiin nuo kattokuvut läpi, niin tila on käytännössä jo valaistunut valmiiksi. Ja se tarkoittaa sitä, että kun me ollaan sitten käytännössä ei mitään valoja, tämä on kuitenkin semmoinen 40, onko 50 neliötä tämä koko tässä, eli kyseessä on aika iso tila. Jos me ollaan täällä, laittaisiin vähän alemmaksi tässä näin, niin tämä tila oli siis musta, kun ei ole mitään valoja. Ja nyt kun me laitetaan pelkästään nämä kattokuvun tai tuon holvin valot päälle, niin koska se on maalattu valkoiseksi se katto, niin se heijastaa sitten sen valon sieltä varjostimen lailla ja se sitten tuo sitten nämä valonsäteet tähän ympäri tilaa ja valaisee tämän tilan aika kauniisti mielestäni sitten kokonaan. Ja tämä aiheuttaa sitten sen, että me voidaan tosiaan koko tämä kyseinen kattotila jättää aivan ilman lamppuja avaraksi. Eli näin näette sitten, miltä se tosiaan vaikuttaa sitten, kun meillä on kaikki pelkästään tämä kattovalo päällä eikä mitään muita valoja, niin tila on jo ihan nätisti valaistu. No hyvä, sitten ruvetaan katselemaan noita valoja, niin näytän sitten teille vähän tähän tunnelmaan. Ja otetaan nyt sitten ensimmäisenä pois täältä, pannaan tuosta sähkösuunnitelmista, niin eli näitä voi muuttaa sitten täältä 2D tai 3D puolelta, kyseessä on samat objektit, niin valitaan tuosta nämä syvennyksen lamput ja pannaan ne pois päältä. Noin. Ja nyt sitten laitetaan spotteja päälle. Pamautetaan tuolta toi takaseinän spotit päälle, eli ne on kaikki yhdessä nipussa tuossa, niin laitetaan ne päälle ja sitten rupeatte näkemään vähän. Ja ollaan tuossa kulmassa, niin pannaan vaikka nämä keittiön tai apukeittiön sitten noi lamput myös päälle. Ja nyt täällä on valaistus, valo on täysin valkoinen, niin näytän teille vähän miltä näyttää, kun siinä ei ole lainkaan väriä. Semmoista valoa nyt ei oikeastaan olekaan, missä ei yhtään ole väriä, mutta ihan nyt esimerkin vuoksi niin näytän teille miltä se sitten näyttää. Eli nyt kun generoidaan sitten kuva, missä meillä on spotit päällä, mutta se kattovalo on pois päältä, niin päästään keskittymään itse niiden tuottamaan väriin. Ja ruutte huomaamaan, että on hyvin kliinisen ja ei kyllä kutsuvan näköinen ollenkaan silloin, kun ne valot tuottaisi puhdasta valkoista. Mutta tarkoituksena vaan teille esittää ja näyttää, kuinka sitten tämä spottivalot tässä ArchiCAD-ohjelmassa myös saadaan toimimaan, kunhan ne ensin löytää oikeat säädöt. Ja voin sanoa, että ihan helpolla ne ei löydy, eli siinä kohtaa jokaista valoa lähdettä, kun kerran sinne ohjelmaan laittaa, niin niitä joutuu sitten säätämään useaseen otteeseen ennen kuin löytää sen oikein. Eli löytää vaikka, että missä kulmassa se valo pitää lähteä sitten hajoamaan, kun se lähetetään alaspäin ja kuinka pitkälle ne valonsäteet ulottuu ja käytetäänkö varjostuksia, JNE. Asetuksia on jonkin verran ja niitä pitää sitten kyllä siellä itse käydä muokkaamassa ja katsomassa, että löytää sitten sen oikean asetuksen, jolla se kuva rupeaa näyttää sitten semmoiselta, joka olisi realistista. Mutta tässä nyt nähdään tämä kyseinen tila ja aika kliinisen ja jopa mustavalkoisen näköinen tuli. Eli värihän meillä on punainen rima tuolla, mutta muuten niin ollaan aika mustavalkoisessa. Jotta tämä värimaailma näyttäisi teille paremmin, niin
voitaisiin laittaa tänne itse asiassa muutama huonekalu. Nämä huonekalut sitten kimpoilee se väri sieltä, niin sitten nähdään vähän, miten se lähtee muuttumaan. Niin noin. On siinä nyt sitten jotain. Niin katsotaan nyt sitten, miltä se näyttää, kun meillä on vähän huonekalujakin tänne ängetty. Pannaan katto takaisin päälle ja sitten päästään muuttamaan. Noin. Eli nyt sitten ammutaan uudestaan kuva. Niin saat sitten silmä pikkusen enemmän näkee sitä, että kun sitä lähdetään muuttamaan, niin sitä valaistusta, niin miten toi sitten materiaalit ja muut lähtee muuttumaan. Eli edelleen valkoinen valo tuolla ja nyt me saatiin hieman väriä siihen näistä itse huonekaluista, mutta hyvin terävät värit meillä on, koska ei minkäänlaista taittoa tuu sitten näitä valojen väristä tai värikylläisyydestä, eli hyvin sitten karu väri tulee. Mutta materiaalit joka tapauksessa nyt hieman tuossa sitten saatte eron, kun ruvetaan muuttamaan, niin miten se sitten taittaa. Eli nyt on vähän karun näköinen tila, niin käydään vähän muuttamassa sitten väriä ja katsotaan, miten se lähtee muuttumaan tämä tila. Mä teen nyt sillä tavalla, että mä laitan tänne nyt sitten muutkin valot päälle, eli pannaan tänne takahuoneeseen valot tai takaseinälle. Ja lähdetään muuttamaan vähän värikylläisyyttä, niin otetaan sinne nyt ensin tänne, laitetaan tuommoinen halogeenin väri sinne, eli vähän lämpimämpää väriä. Voidaan laittaa tämä takaseinäkin täältä sitten samalle värille ja päälle. Tai meidän kautta takaseinälle, koska se on tuolla takan puolella. Me pannaan keittiönkin sama väri, sitten meillä on ympäri huonetta on samat värit. Niin katsotaan nyt, miten se muuttuu sitten, kun me saadaan sinne syötettyä vähän lämpimämpää väriä. Eli muutetaan kelvineitä nyt sitten alaspäin. Eli kelvineissä, mitä korkeammalla ollaan, 6500 on jo hyvin kliinisen valkoinen valo, ja sitten kun ruvetaan menemään alaspäin kelvineissä, niin ruvetaan lähestyä 3000, niin se alkaa olla jo hyvin pehmeätä keltaista vanhan hehkulampun väriä. Ja yleensä vessoissa esimerkiksi niin on sitten 4500 tai 3500, vähän riippuen, että kuinka vaaleita halutaan. Jos on semmoinen hyvin valaistu WC-tila, valkoinen, niin sitten käytetään 4500 kelviniä siellä. Eli nyt saadaan sitten vähän väriä ja nyt huomaatte, että huonekaluissa itse asiassa ei ehkä hirveästi lähde muuttumaan koska niissä on niin kirkkaat värit. Esimerkiksi tuo biljaripöydän vihreä on todella vihreä ja haastan, että se ihan sitten oikeassa reaalimaailmassa, niin se ei ehkä ihan noin vihreänä siellä loista, mutta seinät ja sitten toi keittiö ja yleisen niin kuin tilan tunnelma niin lähti muuttumaan heti. Eli nyt on paljon houkuttelevamman näköinen, kun laitettiin hieman lämpimämpää valoa tulemaan tuolta alaspäin. Ja nyt huomioikaa, että tässä ei ole ollenkaan väriä mukana, eli edelleen vaan liikutaan sitten valkoisen valon eri asteissa. Eli ei tarvitse välttämättä esimerkiksi, jos halutaan älylamppuja ajatella, niin voi säästää rahaa, ettei laita väriominaisuuksia niihin, vaan pelkästään sitten valkoisen valon säätömahdollisuuksia, ja näissä tilanteissa yleensä se lamppu on halvempi. Eli tämä värioptio sitten nostaa sen lampun hintaa yleensä huomattavastikin. Mutta nyt jos katsotaan, niin tässä näkyy vanha ja ilman mitään väriä sieltä, eli valkoisen värisävyä, lämmintä sävyä, niin on aika kylmän ja kolkon näköinen ja käytännössä näyttää mustavalkoiselta,
paitsi sitten nämä huonekalujen värit, jotka täältä tulee esille. Ehkä ihan hieno vaikka valokuva seinälle, mutta ei kuitenkaan semmoinen, missä olisi semmoinen kutsuva. Ja sitten kun me laitettiin vähän kelvineitä alaspäin, sieltä tuotiin väriä sinne, ihan punaista ja keltaista väriä sitten mukaan, niin nyt nähdään, että se tila muuttuu heti tämmöisessä kutsuvammaksi. Eli ei ollut isosta muutoksesta kyse, mutta pystytään heti näkemään, että mikä siinä niin kuin tilassa tuntuu niin kuin hyvältä. Ja nyt me voitaisiin sitten muuttaa, että jos joku haluaisi vaikka sitten, asiakas sanoa, että se haluaa hyvin semmoisen keltaisen valon sinne, niin nyt voidaan lähteä kokeilemaan, kun meillä tämä ArchiCAD-ohjelma nyt sitten taipuu ja meillä on valot laitettu kontrolliin, niin voitaisiin sitten lähteä täältä muuttaa, niin kokeillaan miltä se näyttää, kun mennään tosi keltaiseen täältä, vähän punertavaankin. Niin katsotaan miltä tämä tila näyttää, kun me muutetaan. 40-wattinen, niin nyt ollaan jo sitten vanhassa hehkulampussa ja luulen, että tämä yrittää simuloida sitä, niin en laittanut toi takaseinää nyt, mutta nähdään toi edestä otettu kuva, että miltä se näyttää. Huomaa jo tässä vaiheessa, että aika keltaisen näköistä on ja katsotaan, kun se kuva sieltä tulee, niin jopa punertavaa nyt lähti tulemaan ja nyt sitten ehkä semmoinen, joka haluaisi punaista väriä, niin no nyt ollaan jo ehkä vähän liian syvällä sitten punaisessa, että ei ehkä ole enää sitten jopa tunnelmavalaistukseen vähän outo, eli nyt pitäisi laskea sitten valotehoa, jos haluttaisiin käyttää tämmöistä, ja voidaan se sitten tässä tehdä. Eli näin lähtee tulemaan, ja nyt jos se lähdetään vertailemaan, niin lähdettiin ihan pelkästään valkoisesta, missä ei ole väriä ollenkaan. Sitten lähdettiin tuottamaan sinne hieman sitä kelviniä, tuotiin alaspäin. Tuossa nyt suoraan lukenut, että mikä kelvin taso on, mutta veikkaan, että tässä ollaan siinä 3500 kelvinin kohdalla. Ja nyt sitten mentiin ihan ääripäähän, eli varmaan kelvinitasot laskee 2000. Ja nyt rupesi tulee jo aika punertavan näköinen sitten valaistus tänne. Mutta näyttää teille sitten idea vähän siitä, että minkälainen olisi tunnelmavalaistus, kun sitä lähdetään muuttamaan täältä. Miten se lähtee sitten muuttamaan näitä huonekalujen pintoja, niin se mun idea tässä sitten on, että kun asiakas tietäisi vaikka ne huonekalut ja pystyttäisiin laittaa tarkat materiaalit sitten tähän esitykseen, niin se, että kuinka se näkyy se huonekalu jossakin katalogissa, internetissä, kun on otettu kuvia siitä, versus mitä se näyttää sitten, kun se oikeasti on siellä paikan päällä, niin siinä voi olla ero. Ja varsinkin kun se tuodaan tämmöiseen pimeeseen kellaritilaan, missä on keinotekoinen valaistus, niin se huone tai se mikä ikinä esine onkaan, niin sen materiaalin väri saattaa muuttua hyvin radikaalistikin, riippuen siitä, minkälainen valaistus siellä on. Ja tarkoitus tässä olisi, että kun virtuaalisesti pystytään sitä valaistusta muuttamaan siellä, niin pystyttäisiin sitten myös näyttämään, että miltä se sitten huonekalu oikeasti siellä sisätilassa näyttäisi. Eli idealta ehkä tässä näin, että musta huonekalu näyttää kyllä mustalta, oli sitten valaistuksen värimaailma mikä tahansa, mutta sitten valkoinen, jos on vaalea tai vaalea harmaa, niin se rupeaa sitten muuttamaan jonkin verran. Jos katsotte tuota vaaleita sohvaa tuossa, niin onhan sen vaalean sohvan toi pintamateriaali lähtee sitten jo muuttumaan aika radikaalisti riippuen siitä, että minkälainen valaistus siinä kyseisessä tilassa on. Eli mitä vaaleampi materiaali, sitä enemmän se heijastaa sitä valoa takaisin ja se tarkoittaa siis silloin sitä, että sitä enemmän sen väri muuttuu, kun se valaistus siinä tilassa muuttuu.
No niin, nyt meillä on sitten testattu vaaleita väriä, niin ruvetaan syöttää sinne oikeasti väriä. Ja mä vaihdan tästä vaikka kameran kulma, niin mennään toisen puolelle, otetaan täältä vaikka takaseinä, niin saadaan toisenlainen näkövinkkeli tähän vaikka tänne. Ja nyt sitten voidaan vetää vähän villiksi tässä, tehdään tuosta referenssikuva ensin alkuun. Kuten huomaatte, niin olen laittanut, että ulkona on yö, niin sieltä ei tosiaan tule nyt sitten minkäänlaista auringonvaloakaan sitten keinotekoisesti tänne sisään, vaan kaikki valo, mitä nyt tapahtuu, niin se tapahtuu täältä huoneen sisältä tulevista valaisimista, niin se ei sotke sitten tätä valojen suunnittelua tai värien suunnittelua tässä tapauksessa valaisimilla. Niin sieltä nyt tulee sitten tämä referenssikuva auki, eli nyt meillä on niin sanotusti normaalit valot päällä, normaali asetus päälle, ja nyt sitten lähdetään tekemään sinne tunnelmavalaistusta ja käyttämään oikeasti niitä värejä, eli päästään päivän varsinaiseen aiheeseen, värisuunnitteluun, ja tässä kohtaa siis normaalisti se värisuunnittelu olisi jo tehty, eli se olisi valittuna nämä tapetit täällä, minkälaiset verhot tänne valitaan, kankaat sitten näihin kyseisiin huonekaluihin, ja tämä kaikki sitten olisi sitä värisuunnittelua jo nyt ihan laattojen värimaailmasta ja materiaalista lähtien. Eli esimerkiksi kun valitaan lattiaan laatta, niin onko se heijastava vai onko se matta. Nämä kaikki liittyy siihen värisuunnitteluun ja ne on oleellista sitten ymmärtää siinä vaiheessa, kun materiaalia valitaan. Eli ei vain se, että onko materiaali lähempänä mustaa vai valkoista, vaan myös sitten sen kiiltotaso, eli kuinka paljon se materiaali heijastaa sitä valoa. Tässä kyseisessä tilassa on tosiaan valittu marmorilaatta tänne, joka on lasipintainen ja on hyvin heijastava, eli heijastaa sen valon. Syy, minkä takia näin on tehty, niin kyseessä kun on iso tila ja meillä on vain valaistukset täällä reunoilla, niin kun tämä katto heijastaa valoa ylhäältä, niin lattia heijastaa sitten valoa alhaalta takaisin ja se sitten loistaa ja valaisee tämän tilan epäsuorasti, kun se valo kimpoilee siellä. No niin, nyt sitten meillä on referenssikuva valmiina, niin muutetaan valoja tänne ja voidaan tehdä nyt sitten ihan villejä ajatuksia. Jos tämä olisi live-palaveri, niin voisin teiltä kysyä, että mitä laitetaan, mutta muutetaan nyt vaikka takaseinää täältä näin, niin minkälainen tunnelmavaloistus me tänne laitettaisiin, olisiko se jonkunlainen vähän niin kuin violettia valaistusta. Ja sitten, pitäisiköhän meidän, tallennetaan tosta nyt se sitten tonne ja saadaan sitten toi violettivalaistus vaikka joka puolelle. Meillä voisi olla vaikka erilaista valoa, että takaseinä olisi violetti ja olisiko meillä sitten vaikka sivuseinät, olisiko ne sitten vähän, katsotaan mitä me tänne keksitään, niin jos toi on violetti, niin pannaan niistä vähän tämmöistä pinkimmäinen sävy sitten tuohon, vaikka tommonen. Siihen sä haluaisit laittaa, vaikka oli valittuna toi. No, ei se mitään. Me katsotaan, minkälainen tästä tulee. En muuttanut nyt sitä itse tehoa, eli annan tehon olla, että sitten voidaan lähteä laskemaan, kun tehdään tunnelmakuvaa, niin se valon teho lähdetään laskemaan alaspäin ja sitten ruvetaan saamaan semmoista tunnelmaa siihen tilaan. No nyt tulee aika psykedeellistä, mutta katsotaan miltä se näyttää. Eli nyt lähdettiin laittaa väriä niin sanotusti ja tämmöiseen tilanteeseen, jos halutaan päästä, niin sitten ne älylamput pitää olla sitten värikyvykkäitä, jotta ne pystyy toistamaan sitten sateenkaaren värit. Mutta kun ne ovat siitä, niin sen jälkeen sitten mahdollisuudet on rajattomat, eli käytännössä mikä tahansa väri, mitä haluat toistaa, niin se sieltä lampusta tulee ulos. Ja mielestäni se on aika makea ajatus siinä kohtaa, kun sitten halutaan oikeasti säätää erilaisia tunnelmia. Se, että kuinka moni ihminen jaksaa sitten niitä tunnelmia säätää, niin se on kysymys erikseen. Ja sen takia suosittelen itse ainakin, että
se älyjärjestelmä on sellainen, missä niitä saa tallentaa, niitä tunnelmia, eli sitten kun on löytänyt hyvän tunnelman, sen saa tallennettua esimerkiksi nappiin, ja sitten sulla on muutama eri nappi seinässä, ja kun sä niitä vaihtelet, niitä painet eri napeista, niin tulee tämä eri tunnelma, ja se on valmiiksi tallennettu sinne. Eli ei todellakaan niin, että joka kerta erikseen lähdetään säätämään sitten sitä väriä. Eli noin meiltä lähtee tulemaan sitten pinkki huone näköjään. Toi takaseinä piti olla vaalea, mutta olikohan niin, että en painanut OK:ta siihen, niin se jää edelleen valkoiselle. Ei haittaa mitään, niin saadaan vähän se eroavaisuus, miltä se näyttää. Biljaripöytä näyttää siltä, että ei ihan hirveästi ole moksiskaan tässä. Toi vihreä materiaali, mikä tuossa biljaripöydässä on, niin se on niin vahva, että se ei lähde reagoimaan ollenkaan tähän. Mutta sitten jos katsotaan tuonne huonekaluihin, niin niiden kiiltävät pinnat alkaa jo pikkusen sitten loistaa tätä kyseistä valoa. Meillä on aika paljon tätä valon määrää täällä, niin nyt sitten ehdotan, että nyt sitten lähdetään seuraavaksi, lasketaan sitä vähän alaspäin, niin päästään vähän semmoiseen tunnelmaan. Ja mielestäni voisi seuraava olla semmoinen vähän punertava tunnelma tänne, niin katsotaan miltä se näyttää. Nyt joko päätyvalot meni pois päältä vahingossa tai sitten kyllä on todella heikko toi valoteho. Mä luulen, että ne meni vahingossa pois päältä, ei se mitään. Nähdään nyt sitten kuitenkin miltä tämä sivu näyttää. Ja no nyt se rupesi näyttää jo vähän sitten tunnelmallisemmalta, mutta sanoin, että toi biljaripöytä on nyt semmoinen jökötys tossa, että se ei oikein reagoi tähän värimaailmaan ja toi vihreä ei lähde käytännössä hirveästi sitä tummenemaan, niin mielestäni se vähän tuossa sotkee, niin mä taidan sen tuosta ottaa pois. Noin, siinä olisi nyt sitten punainen ja muutetaan nyt sitten vielä, tehdään vaikka semmoinen, missä tämä tila olisi muutettu vaikka sinisen väriseksi, niin nähdään sitten se. Eli laitetaan täältä takaseinän lamput, niin ne on näköjään nyt pois päältä, niin tökätään ne päälle, kun äsken unohtui. Ja pannaan sitten tämmöinen ihan sinisen oloinen, vähän violetti ja sininen tänne. Ja se on nyt siellä ja sitten laitetaan täältä myös samanlainen sinisen valoinen väri tonne. Voisi oikeastaan tallentaa se tänne. Niin tumman violetti, se voisi olla kanssa. No, ei lupasin sinistä, niin nyt laitetaan sininen. Tallennan sen tonne väriksi. 20, pidetään edelleen 20. Pannaan tostakin sama väri. Noin, nyt ne on samat värit. Ja nyt sitten tehdään sillä tavalla, että kun meillä on mahdollisuus kontrolloida yksittäisiä valoja täällä, niin laitetaan muutama valo. Mä valitsen tuolta sohvapöydän takaa ja sitten tuolta kulmasta niin 2 valoa, niin mä laitan ne valkoiseksi. Niin sitten niistä tulee erilainen väri. Eli valitsen tuosta yhden valon vaan. Ton. Ja tämän muutankin sitten vaaleaksi. Ja sitten toisen valon vaikka tuolta ja muutan tonkin vaaleaksi. En nosta tehoa, antaa edelleen olla samalla teholla, mutta ne syöttää nyt eri valoja. Sitten täällä tämä takaseinä, niin tämä loistaa sieltä siihen kuvaan mukaan, niin mä tiputan tämän 10. Niin nyt sitten kun tehdään kuva tästä, niin pysytään kameralla samasta, niin katsotaan miltä se näyttää, kun sitten on vähän sekoitettu niitä valoja ja osa tuottaa vähän valoa ja osa tuottaa sitten väriä. Eli nyt meillä on muutama sitten väri tästä tai kyseisestä tilasta niin vähän eri värillä. Eli tässä on nyt sitten punaiselta, miltä se näyttäisi ja sitten tässä olisi miltä se näyttää siniseltä. Ja näissä nyt sitten tarkoitus olisi näyttää se, että kun se asiakas tietää varsinaisesti ne huonekalut, mitä sinne tulisi, niin nyt sitten tällä olisi mahdollisuus näyttää ja ottaa sitten erilaiset kuvat eri valaistuksessa. Ja samalla kun sitten näyttää, miten huonekalut muuttuu siinä valaistuksessa, niin samalla sitten pystyisi näyttämään sen, että miten se koko tila sitten liikkuu tämän valaistuksen avulla. Ja onko asiakkaalla halua, että sit siellä on sitä tunnelmavalaistusta vai
onko sillä mitään merkitystä, niin tietysti se on se ensimmäinen kysymys. Voidaan resetoida tästä nyt sitten valot, niin saadaan vielä se perusväri tänne, eli pannaan tuosta nyt valoa vähän takaisin 30 ja muutetaan nämä valaistukset sitten normaaliin tänne. Eli tässä on nyt sitten ihan normaali vaaleanvärinen tila ja tämä on nyt se neutraali ja jos nyt esittelykuvia tietysti laitetaan, niin tämä on sitten se, millä ne esittelykuvat laitetaan. Ja sitten nämä värikuvat on sitten sitä varten, että asiakkaalla olisi toiveita sitten toteuttaa esimerkiksi älyvaloa. Ja sitten vaikka kysymys on, että miten se värivalo sitten vaikuttaa siellä, kannattaako niitä laittaa, niin nyt sitten kun on vaihtoehtona mahdollisuus se toteuttaa virtuaalisesti, niin nyt me voitaisiin sitten näyttää. Eli tässä se on vaaleena ja sitten jos halutaan sinne tunnelmallista, niin tämmöiseltä näyttäisi vähän sinertävänä ja tämmöiseltä se näyttää sitten punertavana. Ja nämä kun laittaa rinnakkain, niin kyllä siitä sitten rupeaa saamaan jo vähän käsitystä, että onko mitään järkeä tai haluaako sitten lähteä panostamaan niin kuin tämmöisiin väriratkaisuihin. Ja tämä oli minun lopputyön aihe sitten ja tarkoitus oli tosiaan materiaaleita käyttää siis vain tyhjässä huoneessa niin, että siellä on toki kaikki maalit ja materiaalit on listattu, mutta sitten väri itsessään, niin keskityin siihen, että kuinka se väri muuttaa niitä materiaalien pintoja. Eli miten vaikka harmaa seinänväri tuolla takana, niin kuinka tämä harmaa seinänväri sitten muuttuu, kun me lähdetään laittamaan sinne erilaista valoa. Ja idea tässä on se, että kun kaupassa valitaan maalin väri ja maalin sävy, niin todellisuushan on sitten se, että kun se on valittu siellä kaupassa, niin sehän on tietyssä valaistuksessa. Ja kun se sitten laitetaan sinne asunnon seinään, niin sehän riippuu aivan täysin siitä, että minkälainen se tila on. Paistaako sinne auringonvalo ja missä aikaa vuorokaudesta sä kattelet sitten niitä seiniä sieltä. Eli jos asiakas vaikka haluaisi tasan tarkkaan tietyn värisen värin, niin eihän se ole sitä tietyn väristä väriä kuin vaan hetken aikaa sitten päivässä juuri siinä tietyssä valaistuksessa. Sehän lähtee elämään sitten sen valaistuksen mukaan, niin auringon mukaan kuin sitten huoneiden valaistuksen mukaan, mitä huoneiden sisällä on. Ja sanoisin, että huoneiden sisälle kun valitaan valaistusta, niin se vaikuttaa sitten ehkä radikaalimmin, koska pitää muistaa, että me asutaan Suomessa ja meillä suurimman osa aikaa vuodesta on aika pimeätä ulkona, joten se valaistus, mitä meillä on, niin se on sisällä olevat lamput. Eli näin meillä on nyt sitten erilaiset versiot ja voin nyt teille vielä tuosta näyttää, että mitä sitten palautin sinne lopputyönä ja voin sen vaikka näyttää täältä sivujen kautta. Katsotaan täältä, kun kelataan tonne värisuunnitteluun. Niin en tosiaan ikinä saanut tähän arvostelua, kun meillä sitten tämä arvosteluaikana tosiaan Helsinki Design School valitettavasti meni konkurssiin ja se oli käytännössä tarinan loppu sitten saman tien siihen kohtaan valitettavasti. Mutta täytyy sanoa, että tietysti onni oli, että näin pitkälle päästiin, jotta sitten ehdittiin nämä arkikädityöt tekemään ja ne oli ainakin itselle niin kuin yksi tärkeimmistä sitten. Mutta tämmöiset palautin sitten, voitte arvostella itse nyt sitten, miltä näyttää. Tarkoitus oli siis tehdä värisuunnittelu tilasta ja tuoda materiaalit sinne. Ja tässä tilanteessa mä en tosiaan sitten suunnitelmaan tuonut näitä huonekaluja ollenkaan, vaan esittelin tyhjän tilan ja siitä, miten sen varsinaisen tilan materiaalit sitten muuttuu värin kannalta.
Eli tänne on nyt sitten kaikki päävärit kirjoitettu, mitä siellä on, eli sieltä näkyy, miten kattoholvi, millä värillä se on maalattu tämmöisellä tikkurilan paperilla. Paperi on hyvin lähellä luonnonvalkoista ja se on, itse tykkään siitä, se näyttää puhtaan valkoiselta ja sen takia valitsin tietysti tänne kattoon, että se heijastaa maksimaalisesti sitä valoa. Ihan täysin puhdasvalkoista sinne en laittaisi, koska sitten se puhdasvalkoinen on hyvin kalsas sitten väriltään. Ja sitten siellä seinissä on valittu tämmöinen graniittiväri, eli tuommoinen harmaa väri. Ja sitten tämä alakatto, mikä tässä on, niin siellä on sitten tuommoinen mantteli. Ja se on tumma sen takia, että sitten siinä oli ideana se, että se tekee kontrastin tähän. Eli siinä kohtaa, kun se on alempana, niin se on tarkoituksella tummempi. Ja sitten kun se nousee tämä kattoholvi, niin se sitten tavallaan hehkuu sieltä sen tumman sävyn yläpuolelle ja se valaisee sitten tämän tilan, niin kuin sen idea siinä on. Se toimii käytännössä yhtenä isona valaisin kupuna, jos ajatellaan näin. Koko katto on niin kuin valaisin tähän tilaan. Ja tämän lisäksi sitten tein sitten tänne myös tarkemmat piirustukset tai luettelot näistä väreistä. Eli sitten kun valaisin suunnittelua tehdään, niin siinä pitää ottaa sitten huomioon kaikki mahdolliset materiaalit. Eli täällä nyt sitten on keittiöhanasta lähtien niin kaikki mahdolliset. Ne on käytännössä ne, mitkä on pysyviä siinä tilassa. Huonekaluilla sitten voi lähteä muuttamaan sitä, mutta huonekaluja tietysti voit vaihtaa. Se kun on maalattua seinää tai kattoa, niin voit toki niitäkin uudelleen maalata, mutta ehkä ne nyt on sitten se pysyvämpi asia. Laatat ja lattiamateriaalit nyt on todella pysyviä, eli sitten tietysti ne, mitä sinne valitaan, niin ne merkitsee jo aika paljon. Ja tämmöinen tietoplakaati sitten, jos suunnittelija tekisi asiakkaalle sitten lopuksi, niin olisi se todella arvokas tieto myös, koska se pitää sisällään sitten kaikki, mitä siihen tilaan on suunniteltu, niin jos joskus haluaa remontoida, niin sitten ei tarvitse lähteä miettimään itse, että mitäköhän siellä oli ja ottaa valokuvia, kun tämä plakaatti ja värikoodit on sitten tallessa. Ja sitten vielä tein loppuun tämän itse varsinaisen värisuunnitelman, eli tästä nyt sitten näkyy, miten se tila muuttuu ja tuolla sitten näkyy kuvana, että miltä toi näyttää toi kyseinen tila. Voisin katsoa tuosta, löydänkö siitä toisen kuvan, niin voi vähän zoomata sitä. Tässä nyt nähdään vähän zoomattu. Niin. Eli siellä sitten tosiaan tähän lopputyöhön palautin, niin muuttelin noita värejä sitten kunnolla. Niin tämä on tosiaan ihan toteutettavissa ja realistinen tilanne. Eli mahdollisuus on sitten vaihtaa vaikka jokainen LED-lampu, älylampuun toi väri erikseen ja kontrolloi niitä erikseen. Ja kun sanoin sitten siitä älystä, mitä näissä on, niin sieltä voi löytyä tämmöinen template, missä nämä värit tulee yhdellä napinpainalluksella ja sen jälkeen sä voit laittaa siihen tämmöisen play-moodin ja se lähtee sitten kierrättämään näitä värejä sitten näissä valoissa. Eli sitten se lähtee tavallaan elämään se valon skaala, värien skaala siinä kyseisessä lampuissa. Ja kun sulla menee näitä lamppurivejä sitten jokaisella seinällä, niin sä voit tehdä justiinsa niin, että yksi seinä on yksi oma rivistönsä, jotka toteuttaa tiettyä asiaa ja toinen seinä toteuttaa toista. Eli ihan vapaat kädet sitten on lähteä leikkimään noilla valoilla ja suunnittelemaan sitten se valorakenne ja värirakenne just niin kuin haluaa. Mutta ihan on siitä kyse, että onko tarvetta tai halua tehdä, niin ajaa näin pitkälle vai riittääkö se sitten se valkoinen väri sinne pelkästään. Tässä on yksi esimerkki, missä sitten, jos vaikka tehtäisiin lukunurkka tuonne nurkkaan tai jokin, niin sinne voisi laittaa sitten tunnelmavalo ja sitten muut valot voisi olla sitten päällä valkoisen valolla ja voidaan vaikka joka toinen lamppu sammuttaa, niin sitten ei mene energiaa ja kuitenkin meillä sitten säilyy se tunnelma siellä tilassa. Eli vaikka niitä valoja sinne kattoon laittaisi enemmänkin, niin ei se tarkoita sitä, että niitä kaikkia on pakko pitää päällä. Eli sitten voi valita ne valot, mitkä haluaa niistä laittaa ja loput pitää kiinni. Mutta siinä se nyt oli ja tosiaan ArchiCAD nyt
hienosti onnistui näiden värien kanssa ja ehkä itse tässä sanoisin niin, että en olisi lähtenyt sillä Twin Motionilla tätä tekemään, koska sillä niiden värien muuttaminen olisi ollut ehkä vielä hankalampaa, joten tämä ArchiCAD nyt oli sitten ehkä hyvä työkalu tähän ja sen kautta sitten näiden värien muuttaminen tähän tilaan niin onnistui ihan hyvin. Ja ainut mikä tässä on, niin sitten kun niitä valoja tosiaan suunnittelee, niin pitää aina välillä kokeilla, että se renderointi toimii, ettei vahingossa ole laittanut semmoisia asetuksia, että se itse renderointikone on ongelmissa ja sen jälkeen se ArchiCAD saattaa vähän tökkiä, kun siltä yrittää näitä kuvia pyytää. Mutta kunhan sitä tekee säännöllisesti, kun valoja suunnittelee, niin huomaa sitten, että onko kaikki vielä kunnossa. Eli semmoinen oli värisuunnitteluaihe tällä päivällä ja tällä videolla. Toivottavasti oli mielenkiintoista. Kun niitä maaleja ja muita sävyjä tänne laittaa, niin se on myös sitten, sanoisinko, pienellä kokemuksella sen, että kun jonkun sävyn on kaupasta ostanut, niin ainoastaan tietämällä, että miltä se näyttää luonnossa, on sitten testaaminen. Ja maaleista sanoisin vielä sen verran, että riippuen siitä kiiltoasteesta, mikä siinä maalissa on, varsinkin valkoinen tai vaalea maali, niin kannattaa katsoa sitä maalattua pintaa eri kulmista. Eli kun kiiltoaste muuttuu siinä maalissa, niin myös se heijastuminen muuttuu hyvin rajusti. Ja esimerkiksi vaalea maali, niin riippuen kiiltoasteesta, niin se saattaa matalassa kuvakulmassa tai jos katsoo sitä sitten sivusta päin, niin se saattaa muuttua esimerkiksi hyvin tummanharmaaksi. Ja se on hyvin raju se ero ja sitä ei voi tietää ennen kuin sen itse havaitsee. Eli jos ei ota kiiltävää maalia, niin semmoinen mattapintainen maali lähtee sitten hyvin rajusti tummenemaan, kun sitä katsoo sitten viistosti. Eli esimerkiksi kattorakenteessa sitten, kun tässä on iso katto, niin se tarkoittaa sitä, että kun sitä katsotaan hyvin kaukaa, niin se rupeaa näyttää pitkältä niin hyvin tummalta, jos se olisi mattapintainen. Mutta tekemisen ja opettelun kautta ne osaa, mutta ehkä suosittelisin, että sitten jos itse maalailee, niin hommaa niitä testipurkkeja sitten muutaman ja maalailee niitä sitten sinne huoneen seinille ja jos katsoo maalaa, niin vähän rinnakkain ja sitten katsoo sitä päivänvalossa ja sitten myös illalla ihan lamppujen valossa, jos on mahdollista. Se mikä voi olla ongelma on se, että jos on remontointikohde, niin ei ole välttämättä lampuja hirveästi ja siellä on ne remontointivalot, jotka tuottaa täysin valkoista valoa, jotka ei vastaa ollenkaan sitä, mitä siellä asunnossa oikeasti tulee olemaan, joten siinä kohtaa saattaa tietysti olla vähän haastetta lähteä tutkimaan, että miltä se maalipinta sitten näyttää, kun siellä varsinaisesti sitten asuttaisiin. Mutta hyvä. Kiitoksia. Nyt sitten tästä seurasta ruvetaan laittaa pillit pakettiin ja toivottavasti tämä oli mielenkiintoinen aihe. Ehkä olisin voinut vielä enemmän puhua sitten, kun varsinaisesti tehdään töitä ja maalataan, niin miten se maali rupeaa sitten näkymään siellä. Mutta katsotaan nyt sitten, jos näitä remonttitöitä vielä tässä tulee. Saattaa olla ainakin, että nämä suunnittelutyöt pikkusen tässä jäänyt taka-alalle ja tosiaan kun ArchiCAD-ohjelmisto nyt minulta poistuu, niin voi olla, että sillä nyt sitten en ainakaan sitten enempää näitä tee. En ole mitään muuta järjestelmää nyt sitten vielä tilalle löytänyt, joka pystyisi näitä värejä tällä tavalla toistaa, joten katsotaan nyt sitten, jos tämä värisuunnittelu ja valaistuksilla niin jää nyt sitten tähän. Mutta minä kiitän taas kerran seurasta ja voikaa oikein hyvin ja nähdään seuraavaa videon parissa. Moikka!